Moi, mun nimi on Samsa Kurri. 10. päivä joulukuuta ja uutta tuotearvontaa joulukalenterin luukusta. Meillä on tässä Kingstonin KC2500 M2 SSD teratavun kokoinen. Ja tää kyllä ehkä voisi meikäläisenkin pelikoneeseen mielellään mennä, mutta pistetään nyt teille tää arvontaa. Sitten Kingstonin Data Traveler Kyson 128 gigatavun muistitikku. Hinta on täällä SSD:llä noin 200 € ja täällä muistitikulla 25 €. Ja tosiaan kilpailuun osallistumisohjeet löytyy tämän videon lopusta ja linkki arvontasivulle tämän videon alapuolelta. Jes, eli arvottava palkinto on tosiaan tää kyseinen unboxattava tuote. Ja jos nyt kurkataan tästä ulkopuolelta, kun kerran tämä näkyy täällä sisällä hyvin, ei tarvitse repiä tätä auki. Tämä KC2500 M2 SSDn lukunopeus oli muistaakseni 3500 megatavuusekunnissa ja kirjoitusnopeus 2800 megatavuusekunnissa. Tässä nyt ei ihan hirveästi ole sellainen muuta esiteltävää. Tallennustilaa tosiaan teratavun verran, eli ihan mukavasti menee sinne pelejä ja ohjelmia. Ja NVMe-tuki tosiaan löytyy. Sitten tämä muistitikku. Ei tässäkään nyt ihan niin hirveästi ole erikoista ihmeteltävää. Joku alumiininen runko tuossa on ehkä se, että tukee USB 3 nopeuksia. Onko tuossa 200 megatavuussekunnissa sitten lukunopeus? Semmoset. Tallennustilaa siis kymppiluukusta. Kiitokset Kingstonille näiden lähettämisestä meidän joulukalenteriin. Arvonta tosiaan suoritetaan 24 tunnin kuluttua. Osallistumiseksi syötät nimesi ja sähköpostiosoitteeseen tuolta videon kuvauksesta löytyvästä linkistä. Huomenna taas lisää uutta tuotetta arvontaan. Moro!